Hyvää päivää vaan kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan tässä kuluneen vuoden aikana käynnistyneen suomalaisen urheilun TKI-verkoston tällaista yleisesittelyä, mistä verkostosta on kyse ja mihin suuntaan tässä verkostossa on nyt menossa. Minun nimeni on Akseli Holopainen ja toimin täällä Kihula seurannan arvioinnin asiantuntijana ja tämän TKI-verkoston koordinaattorina. Tänään aiheena tosiaan hieman tätä taustaa, eli mitä tässä suomalaisen urheilun TKI-verkoston taustalla on niin kuin olemassa ja toisaalta myös hieman määritellään tuota TKI-käsitettä, joka osin myös vaihtelee toimijoiden välillä, miten se ymmärretään. Toisaalta katsotaan vähän tätä kehitystä, että mistä ollaan lähdetty ja mihin ollaan päästy tähän mennessä ja hieman noita yhteisesti tunnistettuja tavoitteita myös esitellään. Ja lopuksi vähän näitä tulevaisuuden näkymiä ja myös mahdollisuuksia tälle verkostolle, mitä tällä TKI-verkostolla voidaan tulevaisuudessa hyödyntää. Tässä tosiaan on taustalla tällainen EAKR-ohjelma, suomalaisen urheilun TKI-verkosto. Rahoitus 2 vuotta aloitettiin tuossa vuosi sitten kesällä ja tuossa alhaalla on logoina hankkeen rahoittajat ja toteuttajana KIHU ja Jyväskylän yliopisto on myös keskeisesti tässä mukana. Ja tuossa oikealla näkyy ohjelmassa päätavoitteet tämän hankkeen puolesta, eli tämä niin kuin on taustalla lähdetty tämän voimilla käynnistämään tätä verkostoa, mutta tarkoituksena on siis, että tämä ei ole pelkkä hanke tai ohjelma, vaan ihan tällainen pysyvä, toivottavasti suomalaisen urheilun ja TKI-toimintaan tullut väline ja keino lisätä tätä verkostoitumista ja toimijoiden välistä yhteistyötä. Mutta tässä alussa on pyritty selvittämään siis toimijoiden nykytilaa, mitä toimijoita urheilun saralla on, jotka toteuttaa TKI-toimintaa, mitä resursseja siihen on olemassa. Toisaalta selvitetään halukkuutta jäsenille liittyä tällaiseen verkostoon. Eli verkosto on siis avoin kaikille, jotka toteuttaa urheiluun liittyvää TKI-toimintaa. Toisaalta perustetaan tämä itse verkosto ja rakennetaan ne mallit toimijoiden välille, mitkä ne toimintatavat, viestintäratkaisut on siinä yhteistyössä. Niin niitä on tässä lähdetty rakentamaan ja rakennetaan edelleen yhteistyössä muiden kanssa. Mutta tähän alkuun nyt halusin ottaa vähän tästä TKI-toimen määritelmästä muutaman noston tuolta tilastokeskuksesta ihan, että mitä tällä tutkimus- ja kehitystoiminnan sanalla tarkoitetaan määritelmällisesti. Eli käytännössä sillä tarkoitetaan yleisesti luovaa ja systemaattista toimintaa tiedon lisäämiseksi ja tiedon käyttämistä uusiin sovelluksiin. Eli tutkimus, kehitys ja siihen lisäksi tämä innovaatiotoiminta, niin tämä uuden luominen on se keskeinen asia siinä. Ja urheilun näkökulmasta toisaalta tällainen kokonaisvaltainen TKI-toiminta, niin se vaatii tällaista eri toimijoiden välistä yhteistyötä, koska näissä toimintaympäristöissä, kuten urheiluopistoissa tai valmennuskeskuksissa, niin siellä on ensisijaisesti kehittämis- ja innovaatiotoimintaa siellä lain pinnalla, mutta se varsinainen tutkimustoiminta, niin siihen vaaditaan sitten joko erillisten hankkeiden tai muiden kumppaneiden kesken niin korkeakouluyhteistyötä ja tätä kautta sitä myös T:tä sinne K:n ja I:n lisäksi. Ja se on tämän verkoston yksi tavoite löytää niitä yhteyksiä eri toimijoiden välillä. Ja tässä hieman tätä kehityspolkua nostin tähän nyt tuosta huhtikuun viime vuoden alusta alkaen, jos vasemmalta lähdetään liikkeelle, eli valmisteluvaiheesta pienemmällä ryhmällä mietittiin, että miksi tällaista tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoiminnan verkostoa tarvittaisiin suomalaisessa urheilussa ja mitkä ne tavoitteet tälle verkostolle on, että tästä olisi kaikille hyötyä, jotka tähän osallistuu. Sitten tuossa lomien jälkeen niin ryhdyttiin toteuttamaan tällaisia verkostohaastatteluja ja koettiin, että se on se tapa, millä lähdetään laajentamaan tätä verkostoa, eli avoimia noin tunnin mittaisia etähaastatteluja ja keskusteluja käytiin jokaisen uuden toimijan kanssa ja määriteltiin yhdessä verkoston tavoitteita ja toisaalta kartoitettiin sitä, että mitä kukin toimija tekee tällä hetkellä ja mitä haluaisi mahdollisesti tehdä tulevaisuudessa. Ja tuossa vuoden lopussa meillä oli ensimmäinen etätapaaminen. Siellä käsiteltiin näitä verkostohaastattelun yhteenvetoja ja toisaalta työstettiin niitä eteenpäin.
Ja noin kuukausi sitten meillä oli ensimmäinen tapaaminen Jyväskylässä. Sinne tuli vajaa 30 eri keskuksen organisaation edustajaa ja siellä myös julkistettiin nämä verkoston uudet nettisivut, jotka kohta tuossa myös näkyvät tulevilla slaideilla. Mutta myös siellä oli yritysvierailuja ja keskusteltiin myös näistä toimintatavoista, että miten lähdetään eteenpäin tästä kehittämään. Ja tuossa vielä viimeisenä nyt tämänhetkinen tilanne, että mitä keskeisiä asioita tällä hetkellä toteutetaan, niin tällaista TKI-rahoituksen vuosikelloa, eli sitä tukea sille hankerahan hakemiselle pyritään tämän verkoston kautta edistämään. Ja toisaalta tällaista ideapankkia, eli sinne voi kuka vaan lisätä tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoiminnan ideoita tulevaisuudessa. Niin nämä asiat on nyt tässä kehitteillä meillä täällä verkostossa. Tuosta halusin nostaa oikealle vähän näitä tunnistettuja tavoitteita osin näistä haastatteluista, mitä on siellä toistunut. Eli toivotaan, että tällä verkostotoiminnalla niin pyritään jakamaan aikaisempaa avoimesti sitä tietoa TKI-toiminnasta ja tehdään enemmän yhteistyötä toimijoiden välillä. Toisaalta on luotu erilaiset toimintatavat, selkeät toimintatavat ja myös käytännöt, ja sitä ohjaa myös jonkinlainen vuosikello, että mitä milloinkin verkostossa tapahtuu. Toisaalta sitten halutaan, että tämä verkoston avulla voidaan käynnistää uusia hankkeita, erityisesti yhteishankkeita sellaisten toimijoiden kanssa, jotka toteuttaa samantyyppistä toimintaa ja kokee, että voisi löytää jotain yhteistä tuleviin TKI-projekteihin. Ja tuohon vielä lisäsin sen yhteisen tavoitteen, että toki kun KIHU tätä koordinoi, niin tavoitteena edistää suomalaista urheilumenestymistä, mutta toisaalta myös valmentautumisen laatua ihan niin kuin koko urheilijan polulla ja koko yhteiskunnan hyvinvointia myös edistää. Eli tämä ei ole pelkkä huippu-urheilun TKI-verkosto, vaan urheilun TKI-verkosto, missä myös lapsuus- ja nuoruusvaiheen toiminta huomioidaan. Tuohon nostin alas vielä muita tapahtumia. Meillä on muun muassa verkoston uutiskirjettä kerätty 2 otteeseen. Se on annut hyvää palautetta ja nyt tässä kuun vaihteessa tulee uusin uutiskirje julki ja siihen vielä niin tullaan niin kuin pyytämään toimijoilta materiaalia, jos sellaista on annettavissa, että se on ollut hyvä käytäntö, se on todettu toimivaksi verkostossa. Ja toisaalta etäkahvit, niitä on pidetty kerran. Siellä käsitellään sen hetkisiä ajankohtaisia asioita, mahdollisia jotain tulevia rahoitushakuja, ja tuossa ensi kuussa on määrä vielä ennen lomia pitää yksi etäkahvittelusessio tuossa etäyhteyksiin verkoston yhteydessä. Ja sitten vielä nostin noin vierailut seminaarissa, eli ollaan käyty myös muun muassa Huippu-urheiluverkostopäivillä esittelemässä TKI-verkostoja, mitä sieltä myös mahdollisimman laajalle joukolle urheilun väkeä niin esitelty, että mitä tällä toiminnalla oikein haetaan. Tässä tämänhetkinen tilanne toimijoista verkostossa. Siellä käytännössä on 13 urheilun toimintaympäristöä, 15 tutkimusorganisaatiota ja 6 muuta toimijaa verkostossa. Eli ne toimintaympäristöt, urheiluopistoja ja valmennuskeskuksia, tutkimusorganisaatiot on yliopistoista liikuntalääketieteen laitoksiin ja ammattikorkeakouluihin ja muita toimijoita, muun muassa olympiakomitea ja paralympiakomitea on mukana tässä verkostossa. Ja tuohon nostin oikealle nämä 2 pääkysymystä, joita jokaisen toimijan kanssa on käyty yhdessä, eli niitä tavoitteita on määritelty, miksi tällaista verkostoa tarvitaan ja toisaalta miten ne sitten tavoitteet saavutettaisiin yhdessä tulevaisuudessa. Ja toinen kysymys sitten on ollut ihan tämän, että tunnistettaisiin jokaisen toimijan painopisteitä, että missä se oma osaaminen löytyy ja mihin haluaisi ehkä mahdollisesti tulevaisuudessa keskittyä tämän TKI-toiminnan osalta. Ja näistä haastatteluista niin tiivistettynä ne on tiivistetty 3 tavoitteeseen, mitä tässä verkostossa on ryhdytty edistämään eri tavoin. Eli tämä ensimmäinen kohta, yhteistyön lisääminen ja päällekkäisyyksien vähentäminen, on koettu ehkä, että aikaisemmin Suomessa toteutetaan urheilun TKI-toimintaa, mutta aina ei edes tunnisteta sitä, että mitä toisella puolella Suomea mahdollisesti tapahtuu. Ja ei ole ehkä ollut sellaisia tiedon jakamisen toimintatapojakaan sille, niin toivottavasti tällä verkostolla nyt sitä lähdetty vahvasti edistämään ja siihen löydetty erilaisia tapoja.
Tuossa kakkoskohta sitten taas on nämä painopisteiden tunnistaminen, eli kuten tuossa äsken sanoinkin, eli tunnistettaisiin niitä erityisosaamisalueita eri puolilla Suomea ja sitä kautta sitten myös tehostettaisiin sitä toimintaa, mikä myös liittyy tuohon kolmoskohtaan, eli resurssien optimaalinen käyttö ja toisaalta lisäresurssien löytäminen. Eli nämä yhteistoiminta nähty, että hankehaussa on erittäin hyödyllistä, jos useampi keskus, jotka toteuttaa vähän samantyylistä toimintaa ja on asiantuntijoita siellä tiettyyn aiheeseen, niin hakee hankerahaa tiettyyn asiaan, niin se nähdään erittäin isona vahvuutena tälle verkostolle. No sitten vähän sellaista, että nyt tunnistettu noita tavoitteita, niin minkälaisia työkaluja sitten tälle tiedon ja resurssien lisäämiseksi tulevaisuudessa on ryhdytty edistämään. Ja täältä on nostettu näistä haastattelusta nostoja. Niitä en lähde tässä avaamaan teille, mutta voitte itse niitä lukea. Tuosta vasemmalta, jos lähdetään liikkeelle, tämä, mistä tuossa äsken puhunkin, niin tämä oman ydinosaamisen tunnistaminen on selkeä yksi tavoite, että se edistää näitä yhteiskehittämishankkeiden aloittamista. Toisaalta rahoituksen vuosikello, mitä nyt onkin lähdetty edistämään, niin toivotaan, että siihen saataisiin tukea näihin hankehakuihin, jotka voi kuitenkin viedä aika paljon aikaa ihmisiltä ja voi osalle tuntua aika puuduttuvalta hakea niitä, niin siihen toivotaan tukea. Toisaalta verkoston viestintä, jos verkostosta on kyse, niin toivotaan niin sisäisesti kuin myös ulospäin toteutettavaa viestintää tästä verkostosta ja myös tunnistetaan toisten tavoitteet ja autetaan pääsemään näihin tavoitteisiin viestinnän avulla. Ja tuolla vasemmassa alakulmassa on sellainen keskeinen tulevaisuuden suuntaus myös tämä yritysyhteistyö, eli kun verkostossa on tunnistettu näitä vastuita ja määritelty sitä, että mihin suuntaan halutaan lähteä näiden tulevien hankkeiden osalta, niin se toimii myös viestinnällisenä välineenä sitten yritysten suuntaan. Ja yritykset toteuttaa kuitenkin pitkälti sitä I:tä, eli innovaatiotoimintaa, eli he on kuitenkin tärkeitä, joita on hyvä saada mukaan tähän verkoston toimintaan ja tietoisia myös tästä toiminnasta, että mitä suomalaisessa urheilussa tapahtuu. No sitten kansainvälinen kartoitus meillä on myös tässä hankkeen osalta, niin tarkoituksena hieman kartoittaa, että onko samanlaisia verkostoja käynnissä tällä hetkellä muualla Euroopassa esimerkiksi. Ja se on haastattelussa myös tunnistettiin, että tällainen kansallinen verkosto voidaan nähdä mahdollisuutena myös sinne kansainväliseen suuntaan. Että Suomi on kuitenkin pohjoisimpana maana, nähdään arvostettuna kumppanina ja ehkä on tyhmää kilpailla täällä pelkästään keskenään, että olisi hyvä myös yhdistää hieman voimia näissä ja hakea myös näitä ulkopuolisia rahoitusmahdollisuuksia ja päästä myös sinne vaikuttamaan tämän verkoston kautta. Ja tuossa vielä oikealla alakulmassa tutkimustiedon ja urheilun yhteistyön edistäminen, eli se on tunnistettu, että Suomessa on käyttämätöntä potentiaalia näiden korkeakoulujen ja tutkimustyön hyödyntämisessä, eli tämän tiedon jalkauttamisessa ihan sinne valmennukseen ja lain urheilijan pariin, että siitä TKI-toiminnasta tulisi sitten oikeasti hyötyä ihan sinne oikeasti urheilijalle ja valmentajalle. Tässä nyt sitten tuolla oikeassa alakulmassa näette linkkiä sinne TKI-verkoston sivuille, jotka on julkaistu viime kuussa. Haluaisin sieltä vähän nostaa niitä ominaisuuksia, että mitä siellä verkkosivuilla on tällä hetkellä tuotettu. Tällainen tietopankki on yksi sellainen hyvä tapa viestiä siitä, että mitä käytännön TKI-toimintaa eri toimijat toteuttaa tällä hetkellä tai sitten myös päättyneitä projekteja siellä on kuvattuna. Tuossa taustalla on otsikkotasolla niitä eri toimijoiden TKI-projekteja ja tämä mahdollistaa nykytilan kuvaamisen ja toisaalta niiden yhteyshenkilöiden tunnistamisen, että ketkä asiantuntijat on missäkin toiminnassa tällä hetkellä mukana ja mihin sitten myös tulevaisuudessa voitaisiin sitten niitä hyödyntää, heitä samoja ihmisiä ja tunnistettaisiin myös niitä henkilöitä, että ketkä sitä TKI-toimintaa toteuttaa. Eli tällä hetkellä yli 100 projektia lisätty tietopankkiin ja tätä on tarkoitus päivittää sitten muutaman kerran vuodessa yhdessä verkoston kanssa ja sitä kautta pidetään se nykytila kirkkaana sitten verkostossa. Tässä nostin vähän sitä tietoa niistä projekteista, että minkälaisia projekteja siellä käytännössä on tällä hetkellä käynnissä. Siellä on sellainen lomake, mihin voidaan täyttää niitä TKI-ominaisuuksia, eli
mihin kukin projekti määritellään, että onko se tutkimus, kehitys vai innovaatiotoimintaa, parhaimmillaan jokaista näistä, ja mihin toiminnan kohderyhmään tämä kyseinen projekti suuntautuu, eli onko se lapsuusvaiheen toimintaan, valintavaiheeseen, huippuvaiheeseen vai mahdollisesti siirtymävaiheeseen. Ja tästä nähdään listattuna kaikki 104 projektia, ja nähdään, että erityisesti valinta- ja huippuvaiheen kehitys- ja tutkimustoimintaan on suuntautunut suurin osa näistä projekteista. Tuolla nähdään 64 huippuvaiheen kehitystoimintaa, eli käytännössä suurin joukko näistä projekteista on huippuvaiheeseen suuntautuvaa kehitystoimintaa. Mutta tosiaan projekti voi olla myös samalla innovaatio- ja tutkimustoimintaa kehitystoiminnan ohella, ja se voi myös kohdentua muuhunkin kuin vain huippuvaiheeseen, eli myös valintavaiheeseen voi olla sama projekti kohdentunut. No tässä sitten niitä tämänhetkisiä verkoston jäseniä, että ketä siellä käytännössä meillä on verkostossa mukana ja keiden kanssa on keskusteltu ja lähdetty selvittämään sitä, että minkälaisia painopisteitä kukin keskus edistää ja haluaisin mahdollisesti tulevaisuudessa myös lähteä kehittämään. Ja samalla myös yhteyshenkilöt jokaisen toimijan suuntaan on määritelty, eli heihin yhteyden ottamalla niin voitte tutustua ja olla yhteydessä kuhunkin toimijaan. Tuosta en jokaista lähde esittelemään, mutta vaikka Eerikkilän osalta niin heillä on kokonaisvaltaisen kehittymisen seuranta yhtenä painopistetason otsikkona, joka on sitten kuvattu hieman laajemmin siellä verkkosivulla. Toisaalta lajit, jalkapallo, futsal, salibändi on heille vahvat lajit. Toiminta kohdentuu erityisesti lapsuus- ja nuoruusvaiheen toimintaan. Ja suosittelen kyllä käydä vierailemassa tuolla verkoston nettisivuilla. Siellä voitte tutustua tarkemmin näihin keskuksiin. Ne on varsin syviä ne osaamisprofiilit, mistä löydätte lisätietoa näistä toimijoista. Tässä vielä lisää. Tuossa oli äsken urheiluopisto ja nyt valmennuskeskuksia, urheiluakatemioita myös siellä nostettuna, yhteyshenkilöt mukana. En niitä lähde esittelemään. Sitten täällä on myös tutkimusorganisaatiot, heidän painopisteet, yhteyshenkilöt, siellä yliopistot. Jyväskylän yliopisto on keskeinen toimija TKI-toiminnalle, ovat hyvin monessa projektissa mukana ymmärrettävästi, mutta se on tunnistettu myös, että kyllä Suomessa myös muualla toteutetaan urheiluun liittyvää TKI-toimintaa ja tärkeää myös heidät huomioida ja saada mukaan tähän kansalliseen verkostoon. Tässä vielä liikuntalääketieteen keskuksia, UKK-instituuttia, heidän painopisteitä. Ja vielä kolmantena sitten ammattikorkeakouluja. Heillä on ehkä sellainen nosto tuolta, että heillä on ehkä tällainen yritysinnovointi niin toistuu useammassa keskuksista, että heillä on yhteys niihin yrityksiin aika vahva ja osaamista myös siihen suuntaan. Ja tässä vielä muut toimijat verkostossa. Siellä on KIHU koordinoimassa ja fasilitoimassa tätä verkostoa, Olympiakomitea, Paralympiakomitea, opetus- ja kulttuuriministeriö myös tietoisia verkoston toiminnasta. Sitten meillä on muita verkostoja ja nyt itse asiassa tässä versiossa ei olekaan yrityksiä näkyvissä. Siellä on yksi yritys myös mukana verkostossa ja tosiaan tavoitteena on tulevaisuudessa, että nämä yritykset olisivat keskeinen osa tätä verkoston toimintaa ja he saataisiin mukaan näihin tuleviin projekteihin sen osaamisen mukaan. No sitten ehkä sitä tulevaisuutta, että nyt kun meillä on nämä painopisteet määritelty jokaisessa toimijassa, jokaisessa keskuksessa, niin miten me päästäisiin siihen, että oikeat toimijat löytäisivät toisensa ja lähdettäisiin edistämään suomalaista urheilua tässä verkostossa. Eli nyt kun meillä on yhteensä 102 otsikkotason painopistettä, niin meillä on työstössä tässä tunnistaa niitä yhteisiä teemoja niissä painopisteiden sisällä ja edistää myös sitten sitä kautta sitä TKI-toimintaa. Että tuossa oikealla kuviossa niin on hieman jaoteltu sitä suorituskykyyn, terveyteen, hyvinvointiin ja järjestelmätasoon, että minkälaisia teemoja täällä verkostossa toistuu. Eli fyysinen suorituskyky esimerkiksi hyvin vahva TKI-toiminnan teema, toisaalta tasapainotaitavuus, terveyden ja hyvinvoinnin puolella urheilu, ravitsemus, urheiluvammat, lasten ja nuorten tutkimuskehitys, innovaatiotoiminta. Järjestelmätason puolella niin
on tällaista niin kuin yhteiskunnallista edunvalvontaa toivotaan myös tällaisella verkostolla olevan mahdollisuuksia, kaksoisuratoiminta, kansainväliset verkostot ja ne mahdollisuudet. Ja sitten meillä on myös sellaisia, varmasti näistä jokainen toiminta niin voi liittyä näihin toisiinsa, eli nämä eivät ole toisiaan pois sulkevia, vaan muun muassa valmennustoiminta on tänne keskemmälle laitettu, koska se varmasti liittyy ihan jokaiseen näistä. Ja myös tämä urheilun datapuoli, data-analyysi, niin sen tiedon kerääminen on ihan jokaisessa toimijassa keskeistä ja se liittyy niin järjestelmätasoon, terveyspuoleen kuin myös suorituskyvyn edistämiseen, että näitä asioita edistettäisiin verkostossa. Mutta tämä tosiaan on käynnissä, sen takia täällä on näitä painopiste X nostettu, että nämä ei ole mitään lopullisia, mutta esimerkkejä, minkälaisia teemoja siellä voisi verkostossa esiintyä. Ja tässä haluaisin nostaa vähän sitä ajatusta enemmän vielä esiin, että mitä käytännössä tarkoitetaan sillä teemoittelulla. Eli jos vasemmalta lähdetään liikkeelle, niin meillä on näitä painopisteitä, jotka on keskukset on nostanut itselleen esiin. Ja niitä pyritään sitten ryhmittelemään näihin TKI-teemoihin. Eli jos tietyt painopisteet liittyy vaikka urheiluvammoihin, niin siitä tunnistetaan, että urheiluvammat tai tällaisten asioiden edistäminen niin voisi olla sellainen keskeinen teema, jota kannattaisi koko verkoston niin kuin osalta edistää tai vähintään useamman keskuksen yhteistyössä. Toisaalta vaikka data-analyysi tai lasten nuorten TKI on tällaisia teemoja, mitkä toistuu siellä. Mutta meillä on tällä hetkellä vielä rakenteilla tällainen TKI-verkoston ideapankki, johon kuka vaan voi käydä lisäämässä erilaisia ideoita tulevaisuuden toiminnasta. Tähän on nostettu ihan niin kuin sellaisia mahdollisia esimerkkejä, mitä voisi olla ideoina esimerkiksi urheiluvammoihin, voisiko olla optimaalinen palautumisen mittari otsikkona, sinne sitten tavoitekuvaus, minkälaisia osaamistarpeita siihen tarvitaan, yhteystiedot, siihen teemaan liittyvät asiat. Toisaalta data-analyysin puolella voisi olla vaikka datan yhdenmukaistaminen urheilussa keskeinen asia, mitä voisi lähteä edistämään idea nostaa verkoston yhteisesti keskustelun aiheeksi. Tai lasten ja nuorten TKI-toiminnassa vaikka lahjakkuuden tunnistaminen ja tukeminen. Niin näiden ideoiden kautta sitten päästäisiin tuonne oikeaan laitaan, eli verkoston yhteishankkeisiin. Eli saman asian äärellä toimivat asiantuntijat saataisiin kohtaamaan ja sitä kautta saataisiin yhteishankkeita suomalaisen urheilun hyväksi. Eli tämä on niin kuin ehkä se käytännön malli, millä tavalla pyritään vauhdittamaan sitä yhteistyötä ja tulevaisuuden projekteja tässä verkoston sisällä. Sitten syksyllä varsinkin, kun lähdetään tätä edistämään kesälomien jälkeen. Tässä myös esimerkki tästä hakuprosessin tukemisesta verkoston kautta. Eli meillä on tässä rakenteella tällainen rahoituksen vuosikello, johon on lisätty kansallisia ja kansainvälisiä hakumahdollisuuksia TKI-toiminnan osalta. Tietoa eri rahoituslähteistä, toisaalta niistä aikatauluista, mitä milloinkin on käynnissä. Ja meillä olisi tarkoituksena myös lisätä mahdollisia pohjia, dokumentteja hankehaun mahdollistamiseen. Ja tuohon nostin vielä haastatteluista, eli että tämän yhteistyön kautta niin myös olemme yhdessä vahvempia näisten rahoitusten hakemiseen, niin sen takia tähän hakuprosessiin toivottiin erityisesti tukea tämän verkoston kautta. Ja tämä on sellainen asia, mitä tällä hetkellä työstetään ja toivottavasti tulevaisuudessa saadaan lisättyä tänne vuosikelloon projekteja, hankkeita, mahdollisuuksia sille rahoituksen hakemiselle eri kautta. Sitten tässä vielä lopuksi nostanut monta kertaa tämän yhteisen tavoitteen esiin, mikä mun mielestä on sellainen hyvä yhteenvetävä tavoite tälle verkostolle, että luodaan ja ylläpidetään tilannekuvaa tästä urheilun TKI-toiminnasta Suomessa ja luodaan pohjaa resurssien saantiin ja ratkaistaan asioita enemmän yhdessä. Mun mielestä tuossa on paljon sellaista hyvää asiaa, mistä kun pidetään kiinni, niin toivottavasti tällä verkostolla saadaan asioita, mistä on todellista hyötyä suomalaiselle urheilulle. Jos asia kiinnostaa, niin suosittelen ehdottomasti käydä tutustumassa tuonne TKI-verkoston nettisivuille. Sinne tosiaan tällä hetkellä kerätään tätä verkoston uutiskirjettä. Jos koet, että sinulla olisi jotain uutisoitavaa tänne verkostolle TKI-toiminnasta, niin ota ihmeessä yhteyttä joko minuun tai muihin tässä
tässä valmisteluryhmässä, koordinaatioporukassa oleviin henkilöihin. Ja verkosto on tosiaan avoin ja mukaan toivotaan edelleen uusia toimijoita, eli rohkeasti vaan yhteyttä, jos koet, että toteuta tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoimintaa urheilun saralla. Omalta osaltani kiitän tästä ja hyvää kesän jatkoa kaikille.